Come G alta. Tyhjää näyttäisi olevan täällä. Pitäisikö tää kuittaa tätä aluetta niinku tutkituksena? Tota autokaan ei saa mitenkään tutkittua. Siis... miten mä pääsen tänne alas? Täältä, no niin. Saatana. Se on ainakin jotain vartioi, mutta vartioiko se keycardia? Great. Nothing. Okei. Okay. Let's get the fuck out of here. Seuraava meistä. Oi herra jumala. Oi. Miksi pitää olla yö? Onneksi täällä ei ole niitä volatailee kuitenkaan nyt. Helpottaa kyllä hommaa huomattavasti. These fuckers again. Tota, niin helvetti reikää mä nyt. Oho, no niin. Mä syliin tää. Fuck, voi. No mitä vittua nyt? Pysy siinä. Mitä? Mä käytän sitä medkittiä nyt, herra jumala. Lup. Mä tulet. Mä älä tukkaa tänne. Mulla täällähän on enemmänkin näitä. Vähän huonossa paikkaa tässä. Noin, se tipahti. Mutta miksi mä en taas muista käyttää, että mulla on erikoisempia nuoleekin. Pala helvetissä saatu. Noin! Vedetäs sinne vähän sähköä. Ne pikkuset siitä heivattu. Hop! Noni. No johan no. Kestävä kaveri kyllä. Sinäkin muualla se, että... Oi! Loppu nuolet. Fucking great. Oi! No voi vittu. Vois pitänyt katsoa taas, kuinka paljon mulla on elämä. Tää mun havainnointikyky ei niinku... tää on ihan perseestä. No niin, asshole. Missä sä oot? Can you die? Se ei välittänyt. Oi.
Mä vetän vähän perinteisemminkin sua vastaan. Jeesus, et nosta sua armureista, soi! No et nyt rupee paiskuun millä. Tule, tule! Vittua. Miten sä et mukaan ottanut damagea tuon enempää, häh? No voi vittu. Hei! Räjähtääkö joku? No. No vittu, kuolisit. Okei. Tehdään tästä vähän helpompaa. Mä ajattelin, että otetaan vähän haastetta. Rupas kyllästyttää. Siis mik... Ai bussit. Laidaks mä nyt aseen johonkin huonoon, hei. Haluaisin ottaa vaan noin nuolet talteen. Tuimas niitä pikkasen liikaa. Okei, sitten ruvetaan etsimään. Ai ai ai. Tossa on ainakin yksi. Jaa, enää en pääse sisälle mihinkään. Täältä näin. Pöydäleinen, mitä? Tuskinpa täälläkään. Oh, alkoholi. Lisää alkoholia. Tähän on hyvä mesta. Okei, täältä ei löytynyt kyllä mun mielestä mitään. Mä olisin varmaan voinut tutkia nämä alueet ihan ilman tuota patleemistakin. Hei. Kyllä. Yes, fucking finally. Got it. Savvy, I got the key card. Great. Now go to the substation. It's close to the antenna mast, inside the fence. Use the card to get inside. Kuin pitkä matka. Ei oo kauhean pitkä. Voi hitto, kuusi tavallista nuolta vaan. Noin elementeillä varustetut nuolet, niin okei, se räjähdenuoli on sillä ihan hyvä, mutta se ei oikein näytä tehovan kauhean hyvin noihin isoihin örkkimörkkeihin. Ota kiinni sitten nyt. Rain! Can do this. Oi että mua polttelee, kun se on nyt se Dying Light 2 ollut jo linjoilla jonkin aikaa, niin... Tai no jonkin aikaa tässä hetkellä, kun mä tätä kuvaan, niin siis muutaman päivän, mutta tota... Siitä jo jotkut on aloittanut suomalaisetkin Let's Play-hommia, niin... Jään vähän jälkeen, mutta... Voi mitään, ei voi mitään. Peli kerralla. No voi vittu. Mitä? Kuka vittu sen? No mitä tää nyt oikein halus? Ei muka tipu ykkösellä. Mitä helvettiä nyt? Perkele.
No älkää nyt jaksa, kun siinä on nyt kaiken maailman örkit samaan aikaan. Sitä on ollut lisää sylkiöitä muka. Mä kyllä saan tippuun noin isot. Sillä ajan suht helposti. Aina vaan mä tarvin näitä nuolia. Niin se nuoli katos. No. Kaks pitäis riittää. Ui saatana. Kuka helvetti sen... Heittiks toi mua jollain vai mitä tässä tapahtui? Mönijät nopee. Mä oon ihan pihalla, että mihin se katos. Sähän oot hyvässä paikka. Se toinen iso. Älä rupee riehu. Oi! No sehän suuttui. Miten se ei nyt tykännyt ollenkaan, että mä ammuin sitä päähän nuolella? No? Älä nyt rupee riehumaan, hei. Mene aika. No. Pysy siellä alhaalla. Mä taas ehkä vähän pitkitän tätä, mutta... Jostain syystä mä haluun nää nyt pois kaikki tästä. Ennen kuin mä jatkan. Enter the power substation. Mä jostain syystä niin kuulet, että meidän ei tarvi mitään muuta kuin vaan mennä eteenpäin. Piti meidän nyt silti etsiä täältä jotain. Niin hetkone. Olikohan asia niin, että mä tarvii hissiin poweria vai mikä on homman nimi? Katotas. Savvy, I'm in. Okay, good. Turn on the transformer. Kohta. Sitä sovikin mua hämää, jos on pää. Siis hä? Noihin pitäis päästä käsiksi. Varmistetaan, että sun kuo. Noin. Ei, tosta. Sekä. No ei sekään, mitä helvettä. Vai oliks se Skyke? Se ei ollu. Nytkö tarvii sitä kiipeillä? Mistä mä pääsen tähän alkuun? Pystyis mä vaan... Mä jostain syystä pysty käyttää tätä grappling hookia. Aha! Ai sä et ota kiinni. Mitä vittu? Siinä. Get to the top. No sweat.
No, kun mä nyt pääsisin sitä kiipeillä. Vaan tulis tossa... Sieltä tulee hissi, no niin. Ootalla. Ihan hyvä. Snapped. Niinpä tietenkin. You gotta be fucking kidding me! No ei hätä oo tämän näköinen ollenkaan. Oh, joo, ei oo, vai jumalautta. Aukasko tässä mitään niinku... Onneks ne ei pääse seuraamaan meitä. Huhhuh. On tää kyllä melkoista. Niin, ja sitten. Tässä on niinku tämmönen häkki edessä. Mä en nyt näe, että miten me päästään täältä. Muutokos. Älä, hei, mitä vittua, sä et ottanut kiinni mistään. Jeesus Kristus. Jaha, no se oli hyödyllinen kuolema. Tää palautti meidät johonkin tänne ulkopuolelle, mutta mistähän mä olisin päässyt ylipäätänsä tuohon. Sitä mä en nyt tiedä. No, sama se. Tyydytään tähän. Tähän näin. Ei pysty vieläkään käyttämään tuota grappling hookia tässä hommassa. Älä, ei jumalauta. Vittu tota skilliä, mä vihaan tota, kun se tekee tuon satanan hypyn poispäin tosta. Mikä siinä nyt on, ettei sitä grappling hookia osaa käyttää? Mistä sä nyt haluat, että mä kiipeen? Muistan, että tää oli viimeskin mulle tosi jotenkin vaikea. Oh, mutta jumalauta, kun mä pelästyn. Se on tästä näin vaan. Sä nyt varmaan tosta noista putkista mitenkään kiinni se on, vai voidaan mennä tähän vaan. Ylöspäin pitäis päästä. Vielä paljon ylemmäs vissi. Tossa on meillä kiipeilyalusta. Oi. Herran jumala, miksi sä tipahdit vielä alas sitten? Tuma pelästy. Vieläkö? En mä tiedä, toi näyttää kyllä nyt alaspäin, mutta mä menen silti tänne. Koska täällä on kedeltävä juttu. Niin, pääs vaan liusuun tästä sellainen nopeasti alas. Tietenkään. Aha, paljon se aurinko nousemaan. Niin mitä? Oi!
Älä nyt jaksa koko ajan tippua, se on mä pelästyn. Hei, nyt. Luoja.